No joo, sitä oltais vähän värkkäilty jouluvaloja. Sitten tehdään tähän väliin tämmöstä vähän erilaista klippiä, että no, se on tämmönen siviili polo. Onko kanssa on jotakin pientä on tämmönen talvinen käyttöharrasteauto mulla ja sitten tässä on nyt tällä hetkellä vähän tämmöstä, missä se on? Tuolta löytyy salpa. Meillä on täällä tämmönen juttu, että meiltä puuttuu kantele. Niin. Jos vähän kuvattais vaikka tämän kanssa jotakin touhua. Tämä ei varmaan koskaan kyllä tuu YouTubeen, mutta harjoitellaan tähän ainakin editointia ja tällaisia, että ei mitään, mä värkkään kameran tuohon ja ruvetaan koittamaan saadaanko tää sisälle jollain opilla. Yksin pitäis se tuonne tosiaan taikoa tässä, niin siinä voi olla jotakin pientä hommaa. Mutta ei mitään. Katellaan kohta. Ei mitään. Ruvetaan värkkäämään tuonne vinssi. Ja vinssi Volkingeolla ja vetästään se tänne liikelle. Ei tuu yhtään mitään, ei tuo halua tuo vinssi, tuo on mukava ero. Otetaan vaan lyöntänyt. Perkele, että pitää hyvin nämä kengät. Mutta noin. Eikä se auto pakko. No joo, se ei sillä vinssillä halunnut tuo Volkkari tulla tähän tupaan. Nythän meillä on sitten tämä jokamiesluokan kuormaliineja. Lähdetään sinne tämän räikkäämään siitä. Taas vähän potkumaan sutiin. Touhusta.
sulle tilaa, niin ei onneksi tullutkaan. Jumalauta. Läpä menee kakkuun vielä. Kovin haluais vielä karata. Ei mitään. Kiiski on sisällä. Yes. No joo, siitä pitäisin nyt tosiaan sen verran on jo tehty, että kansi päästeltiin pois, tästä oli pahvi palannut 3 ja 4 välistä. Tuosta nuui. Niin nythän tässä tullut jo sitten samaan syssyyn, niin on näppärä rengastaa ja tässä semmonen pikku huolto, että saa huolettomia kilometriä jatkossa. Ja näin. Sieltä lurut valumaan ja pohjaa pois. Ja katsotaan miltä näyttää tällainen 150 ajettu Polon moottori. No joo, sieltä on pohja potkastu nyt pois ja onpahan ensimmäinen kerta kun tämän mallisen golfin koneen avaa. Että ei siinä. Potkastaan pojasta männät pihalle ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Tätähän on jo ruvettu rata-autoksi näköjään tekemään, kun on uretaanipuslat kallistuksen vakkoijalla ja on oikein HR:n takatolopat ja on. Ja on myös silikonaattoria. Voi. Toivottavasti ei oo ihan hirveän pähmiä tuolta, niin ei tarvi leikata kontin pohjaa pois ja laittaa oikein volsun laatikkoon ja vaikka tuommoista. No joo, sieltä on männät potkittu nyt pellolle ja ihan öljyrenkaat ainakin aivan tukossa. Ei ihme oo, jos vähän puhaltelee. Nyt päästellä laakerit ja renkaat pois ja tyrkätä pojat siitä sitten lillumaan tuonne pesuaineen joukkoon. Pesuaineen joukkoon sitten siihen asti kun tuloo ne renkaat postissa. Niin. No joo, sen verran piti vielä tälle iltaa touhata kuitenkin, että öljypohja ja venttiilikoppa kävi hiekkapuhalluskaapin kautta ja pääsivät uuteen väriin. Yritetään tehdä vähän siistimpi kuin nuo kilpamoottorit. Ei mitään.
siitä se jatkuu. Kunhan osia tulee, niin ruvetaan lyömään nippu. Päätetään tämä osa tähän näin ja palataan sitten kun mä saan männän renkaat. Ei mitään, kiitos katsomisesta ja kommentoi vaikka tuohon alle, jos niin millään tavalla kiinnostaa katsella tämmösiä siviiliautoja ja remontointihommia. Vai pitääkö vaan keskittyä noihin jokkisautoihin?